Mä seuduilla näillä on tunnettu kalamies ja Eemeliksi mä ristitty oon. Mä merellä elän ja kuolenkin kuka ties ja Karin kaukaisen jään kainaloon. Jos lämmin on pisää tai kylmä hätistää, mitään ei väliä sen. On plotteri ei! Ei haita nälkänäin. Aha! Ja palapaineet juoksuun. Ensimmäinen Mä verkot vetehen tulee. laulellen. Kato kun jytkyttää. Jos se mulla jytkyttää, niin mulla lähtee vapa. Koukkuhun madon mä pujotan ja 507 metriä. Vettä. Ei se pyrstöstä kiinoleva teille. Onko? No niin. Tuo kirves, sit otas kirves. Tätä on vähän likemmät tossa. No täällä on 530 jalkaa, niin taas mennään. Siellä on jotain vähän isompaa. Ahvenet ottaa jo vierellä karjen, kun kala vehkeeli venheeseen tuon. Niin pajat. Mitä sieltä tulee? En tiedä, 80 kohta. Päästään näkee, mutta hei. Sun täytyisi ottaa varmaan ylös tää. No mä otan. Jumalauta. Yes. Hyvä. Välivedestä. Jos lämmin on pisää tai kylmä hätistää. Siihen tuli palli. Toinen palli samasta paikasta. Ei kerännyt 5 minuuttia ole, että on Ei niin. 6. Ei turha ostos. Hyvin on kiinni. Onkin vavan toisessa päässä aina rauhansa. Mä sanon hei hei Meri. Mä menen kalaa onkimaan. Kaloja me sulle tuon. Suuria ainoastaan. Ei ole näin harrastunnelma, mitä niinku kuva antaa ymmärtää. Kaikki on niin hiljaista. Joo. No heti kun ne tietää, että se menee tuonne nauhaan. Kaloja mä sulle tuonkin, suuria ainoastaan. Mä odotin tunnin tai 2 muista ja tärkkäs vihdoinkin. Tyttö siellä kompastui lankaan, se tarkoitus olikin. Mä sanon hei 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 Meri, hei hei mä menen kalaa onkimaan. Hei hei hei. Paljon lukema. Ahaa. Tuossa 30 rupeaa hiljentelee vähän. Ja sen joka kaatu mä ylös autan ja esittelen itseni. Mä sanon hei Meri, mä menen kalaa onkimaan. Mä sanon hei Meri, mä menen kalaa Hyvä ne koko ulkopuolella. Rannalla vietän päiväni sen siivän neidon kans. Kotimatkalla ostan sitten torita hauen kans. Mä sanoin hei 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 Meri, hei Meri, menen malaan. Joo. No niin, siinä. Ei näillä kyllä montaa putkiin mene. Suuria ainoastaan.
Pestele pannusi illaksi, sillä suuria kaloja mä saan. Ja tuo yksi oli 13,5 kiloa. Sulla on karjapuolia. Niin, näin. Mä palautan tän sun karjapuolia. Joo, mutta se voisit kyllä vähän pyyhkästä. Tää oli vähän erittäin havainnollinen. Sä vois vähän pyyhkästä. Muistatko kunikala moottorilla? No niin. Joo. Se pieni, se on 18 tai 20 senttiä pikkasen. Joo, eli On tää malli, mitä sä näit? Näitä. Näitä, hyvä. Joo, hyvä. Kummo. Niin. Sehän on poikki melkein jo. niin se on. Aha. Vai onko se tommonen alun perinkin ollut tommonen poikki? Se on Se on tommonen alun perin. Niin. Joo. Mitä sit jäljellä? No sitten seuraavalle vuotelle me jo tiedämme mitä Mitä ottaa.